Aika moni. Amen. Joo. Kuinka moni tietää, mitä siellä tapahtui? Valtavia asioita. Valtavia asioita. Jeesus elää. Amen. Joo. Siellä yksi ystävä kastettiin ennen tilaisuuden alkua ja kaksi jättäytyi Jeesukselle ainakin. Tulivat eteen. Ihan halusivat pelastua. Meillä on valtava ihana Jeesus. Hän tekee kaikki näistä hyvää. Tänäkin päivänä. Täällä on evankelista Timo Närhi paikalla. On todella suuri ilo nähdä sinua täällä. Tervetuloa. Herra, paljon Timoa käyttää. Eikä aina ole helppoa Timollakaan, että muistakaa rukouksia. Rukouksissa on väkevä voima. Tänäkin päivänä. Ja Timon mukana on Seinäjoelta Esko Pirtti Lampi. Olet lämpimästi tervetullut. Ja Eskolla on tuossa soitin sitten vierellä. Että yllätys, yllätys, eipä kerrota, jotka ei nyt tiedä, minkälainen soitin on, niin pysykö vielä vähän piilossa. On mahtavaa, että on moni taituri tämä Esko. Ja mä en Matti ole luvannut tänään todistaa täällä. Herra tekee niin ihmeellisiä asioita ja Matti on kans, voisiko sanoa, että yksi niistä lempilapsista. Amen. Joo. Se on uskon henki. Väkevää. Herra parantaa. Amen. Joo. Ja sitten täällä on nämä ihanat ystävät, Puril ja Petri Lakaniemi. Aina samat nämä on. Ei ole aina samat. Mutta ihana, kun pääsitte tulemaan. Joo, kiitos Herralle. Eli Jeesus tekee kaikki näistä hyvää. Eli apostolien teot 10.38. Te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla oli voidellut Jeesuksen nasaretilaisen hänet, joka vaelsi ympäri ja teki hyvää ja paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet, sillä Jumala oli hänen kanssansa. Ja Jeesus toimii todella tänäkin päivänä, koska hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Aamen. Odotetaan suuria Herralta, mitä hän tulee tekemään. Ja nyt tuli muuten mieleen, Timppa, kun viimeksi olit täällä, niin silloin 3 kävi kasteella. Joo. Ja heitä ei nyt tässä hetkessä ole, mutta heidät on siunattu Jeesuksen nimessä ja Herra johdattakoon heille elävä seurakuntayhteys. Amen. Rannan Anneli, tuutko tänne rukoilla? Joo, Isä. Jeesuksen nimessä kiitos, että me saadaan taas olla täällä yhdessä koolla sinun nimessäsi. Tämä on se päivä, jonka Herra on tehnyt. Iloitaan ja riemuitaan sille. Kiitos, Herra, että sinä olet täällä meidän kanssamme. Sä läsnäolollas, Herra, vaikutat monia niitä valtavia asioita, Herra, mitä sinä näissä kokouksissa olet tähänkin saakka tehnyt. Ja Herra, me odotamme sinulta tänäänkin suuria, Herra, sinun nimessäsi, Jeesus. Ylistetty olkoon sinun suuruutesi ja kaikki valtiuttasi kaikkien asioiden ylitte, Herra.
Ja me luovutetaan tämä tilaisuus, Herra, ihan alusta loppuun sinun pyhien, siunaavien, uudistavien, parantavien käsien alle. Herra, me julistamme tälle alueelle, koko tähän huoneeseen nyt terveeksi tekevää Pyhän Hengen voimaa, parantumisia. Ja että ihmiset oikein sydämestänsä nyt, me kaikki, jokainen, minäkin, avaisimme sydämemme sinun sanallesi ja korvamme ja puhu, Herra, meidän henkeemme. Anna oikein sanasi yhtyä meidän henkeemme tänä iltana täällä. Kiitos, että annat oikein tuoreen voidelun sanan Timolle tänään. Ja kiitos, että ylistyslauluissa tulee sinun nimesi kaikkein korkeammaksi, niin kuin se on. Aamen, Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos Jeesus, että tulesi saa levitä, halleluja, koko Suomen maan, halleluja. Kiitos Jeesus, että pelastat, Herra, tänäkin päivänä. Niin moni on menossa kadotukseen, mutta kiitos Jeesus, että nyt, Herra, vaikuta tahtomista ja tekemistä omissasi, että he herää ja lähtevät evankelioimaan ja kalastamaan sieluja Jeesus sinulle, halleluja. Aamen. Tässä on vielä melkein puolitoista kuukautta, niin mennään sitten lehtimajan juhlille, nyt mä laitan väärin. Niin. Ja sen kunniaksi otetaan nyt vähän yksi ees tämmönen hebrealainen laulu. Israelilainen laulu. Tähän alkuun. Kaikki pakanat yhdistäkää häntä, kaikki kansat, sillä hänen arvonsa reikä, kohtaan on voimallinen. Halleluja, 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 halleluja.
pois puoleista. Suuri. On armahdettu synne.
Tässä on hyvät sanat. Ilon sulta sain. Amen. Me kaikki saatu ilo Jumalalta. Amen. Siellä heijastuu meistä. Amen. Rauha. Tähän pitää puhua kuolemasta. En ole mikään Runeberg. Mä olen Raamatusta. Salmi 30. 1-39. Minä ylistän sinua, Herra, sillä sinä pelastit minut, etkä salinut minun viholliseni iloita minusta. Herra, minun Jumalani, sinua minä huusin ja sinä paransit minut. Herra, sinä nostit minun sieluni tuonelasti, sinä herätit minut henkiin, hautaa vaipuiden joukosta. Sitten mä aloin ottaa Jaakobista. Jaakob 5 ja 15 alku. Ja usko rokos pelastaa sairaan. Niin Herra on mutkin parantanut syövästä. Mut miksi mä tulin tähän? Mulla oli tuossa viime tiistaina joutui mun tytär, 26-vuotias Marianne, kahden lapsen äiti, leikkaukseen. Kannella oli kasvain suolessa. Otettiin suoli pois, pätkä pois sieltä ja se kasvain pois. Ja sitten samana umppari napattiin siinä niinku. Heitettiin pois sehän on ylimääräinen osa. En tiedä, minkä takia Jumala on tehnyt sen, että se on ylimääräinen osa. Ja se on vaan meidän haitaksi. Hän pääsi leikkauksesta, kaikki meni hyvin, mutta hän romahti muutamassa tunnissa. Hän ei pystynyt puhumaan. Ja se leikkauskin meni pieleen. Piti kolmella reijällä tehdä, tehtiin kuudella reijällä. Kuusi reikää työnnettiin tyttöön. Ja saatiin se pois sieltä. Lääkärit. No, näin maalliset meikäläinen sanoi, että konitohtorit. Mutta meidän Jumala, kun parantaa, niin hän ei tee mitään vahinkoa. Se on aina täydellistä. Kaikki, mitä hän tekee, on täydellistä. Mulla tuli siinä
tämmöinen vanha äijä, mikä ei paljon koskaan ikinä ole tunteillut, pahaa tehnyt vaan koko ikänsä suurimmaksi. Niin tuli surupuusto, mennä tuolla tippa silmään. Siellä kävi siskot, tytön siskot ja veljet kävi siellä ja hän ei pystynyt puhumaan, lääkärit ei pystynyt sanomaan mitään. Että selviääkö, hän meni täysin pois tästä kaikesta. Mulla ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin arvakka mikä. Sama asia, sama Herra, joka pelasti mut aikanaan, joka otti mut tykönsä ja rakasti mua ja vapautti mut kaikesta. Sama Herra paransi minut ja sama Herra, mä ajattelin, parantaa myös minun tyttäreni. Minä lähetin rukouspyyntöjä ympäri Suomea. Kokkolaa, Jyväskylää, Lappeenranta, Turku akselilla. Aika moneen paikkaan ja ihmisille vielä. En voi osoittaa, kuka heistä oli se, kuka oli se kanava. Mutta se on niin kuin kuningastakin. Jos 10 kiusaa kuningasta, niin kuningas antaa kyllä periksi. Että ne pääse ero heistä. Samalla lailla, kun joku meistä lähimmäisistä sairastaa tai tuntee tuskaa. Mitä enemmän me kiusataan Jumalaa rukouksilla, mitä enemmän me kolkutetaan rukouksilla häntä, sitä nopeammin hän auttaa meitä. Kyllä sana sanoo, uskon rukous parantaa sairaan. Se ei ole jos, se ei ole ehkä, vaan se on yksi selvä asia. Yhtä selvä asia kuin tuo aurinko paistaa nyt tuolla taivaalla. Eikö se ole ihmeellistä? Ja mun tyttö, sit kun mä ajoin täältä ympäristä sinne katsomaan niin kuin häntä, ei mennyt kuin 2 päivää sen jälkeen, niin tyttö heräsi. Ja tyttö vaati itse pois sairaalasta menoa. Ja viikonloppuna sunnuntaina hänet päästettiin pois. Lääkärin oli pakko, että tyttärä olisi lähtenyt muuten itse. Koska meillä on vapaus vielä valita asiat. Ja tytöllä ei ole tänä päivänä mitään ongelmaa. Tiistaina leikattiin, romahti ja sunnuntaina hän pääsi pois sieltä. Eikö Jumala ole ihmeellinen? Amen. Kiitetään ja iloitaan siitä, että Herra tekee meille tämän. Amen. Ja se on mahdollista. Amen. Amen. Tämä kolisee. Seuraavan laulun aikana kerätään uhri tämän ystävän puolelle tukemiseksi ja sen kautta tehtävä evankeliumin työn tukemiseksi.
palvomme sua, kuningas. Kaikki maa on täynnä kunniasi, olet suuruudessasi ylimujen. Palvomme sua, kuningas.
tapahtumaan. Niin, salon teille kaikille. Vaikka on ihana jälleen olla täällä, nähdä, että Jeesus on täällä ja sen tähden tämä ilta on aivan ainutlaatuinen uniikki. Kiitoksia Matti tuosta todistuksesta ja laulajat aivan valtavia lauluja ja Irenellä mahtava aloitus tähän, että täällä on ollut aivan ihanaa. Esko Pirtti Lahti on todellakin semmoinen mies, joka soittaa tuollaista erikoislaatuista instrumenttia nimeltään saha. Joka pohjoismaiden mestari. Eli on kyllä tosi huippu soittamaan tuota. Ja nyt me saadaan Eskolta kuulla kahdella eri instrumentilla. Toinen on sitten vielä yllätys, mutta sahalla aloitetaan. Ja siinä välissä niin Esko todistaa ja kertoo, että miten hän tuli uskoon. Aamen. Annetaan Eskolle väkevät aplodit vielä. Eskolla on pikkusen vaikeuksia tuon näön kanssa, mutta me uskotaan, että Jumala vielä avaa kokonaan hänen silmänsä niin, että näkee vielä kirkkaasti ja saa julistaa väkevämmin vielä evankeliumia liikkua tuolla. Kyllä nytkin kun liikut, niin siellä kertoilet kyllä Jeesuksesta ja sillä tavalla, että saadaanko me telinettä tälle mikille, niin voisiko niin saadaan tuo kuulumaan paremmin sitten vielä tuo soitanta ja sillä tavalla, niin sitten voitaisiin kun napata sen jälkeen tämän mikin käteen, niin sitten kuulemme paremmin sen sun todistuksen siinä välissä. Aamen. Miten kaukaa tänään mikrofonin? Minä siirrän sitä sitten lähemmäksi. Joo. Mä voin kertoa vähän tästä. Tämä on ihan tavallista Timbermanin sahapeltiä. Tämä kyllä niin kuin ennen vanhaan talonrakentajat ja remonttimiehet sahasivat, mutta tämä vaan on semmoinen, että tässä ei ole piikkiä ollenkaan, tämä on sitä paljasta peltiä vaan tähän. Tämä on tehty aivan sitä varten, että tällä ei muuta tehdä, kun yritetään soittaa. Tässä on kuulunut niin paljon hienoa musiikkia jo etukäteen, että minulla on aina tavallisesti ollut säestäjä mukana, että näin yksin, niin se on aina aika vaikeaa sitten se aloitus, että kun en tiedä sitten, että lähteekö joku kappale liian alhaalta tai liian ylhäältä, mutta kun on säestäjä, niin hän tietää sitten ottaa tuosta tavallisesta soittimesta sen alkuäänen. Mutta minä nyt yritän tässä parhaani tehdä ja Jumala minua tässä auttakoon. Aamen. Aamen.
minä tämmöisiä vanhanaikaisia lauluja vaan muistelen, että minä en osaa näitä nykyään ajan tämmöisiä ylistyslauluja niinkään paljon, vaikka minä niitä olen kuunnellut, mutta kuitenkin niin mulla on vaan mielessä nämä tämmöiset vähän tutummat sävelet aina, mitä minä olen soittanut. Minulla tämä ääni niin kovin huono, että tämä on minussa on tämmöinen ikuinen nuha ja yskä, että se on varmaan, kun minulla on paljon sairauksia ja sitten joutuu syömään lääkkeitä, niin ehkä niiden takia on tämä äänikin sitten vähän tämmöinen huono, että se ei paljon kuulu minnekään. Minä pikkupoikana jo opettelin tämän sahansoiton kouluaikana ja siellä kotikylässä minä olen syntynyt Karstulassa, pienessä kylässä. Ja siellä kulki sitten pastoreita puhumassa aina näissä taloissa. Ja siellä oli semmoinen seurakunta, joka oli nimeltään Vapaa evankelis-luterilainen seurakunta. Ja siellä minä jo sain tutustua Jumalan sanaan ja olen koko elämäni uskonut Jumalaan, mutta sitten on niin kuin nuorella iällä, niin sitähän tuli sitten mentyä vähän aina tänne maailman menoonkin. Ja sitten minä elämäntyöni olen tehnyt tuolla Pietarsaaressa paperialalla. Ja minun vaimoni kuoli siellä ja minulla ei ollut ketään sukulaisia. Mä muutin pois siellä tänne Seinäjoelle. Välillä olin kyllä tuossa Kauhavallakin ensin, mutta sitten muutin tänne Seinäjoelle. Ja tutustuin täällä sellaiseen mieheen kuin Palomäen Simo. Ja hänen kanssaan sitten minä tutustuin tähän Timoon. Ja Timon kokouksessa, kun Simon kanssa mentiin sinne, niin Simo minulla sillä lailla puhutti, että Jeesus tuli minulle niin todeksi, että siellä Timon kokouksessa minä annoin itseni Jeesukselle. Ja se on ollut minulla tukena ja turvana. Varmaan tässäkin asiassa, kun minä vuosi ja 8 kuukautta sitten jäin auton alle ja loukkaannuin niin pahoin, että meni koko tuo vasen puoli ihan, lonkka meni kokonaan hajalle ja kylkiluita ja solisluita ja luut meni vähän eri asentoon, se on vieläkin. Ja sitten päähän tuli iso reikä ja tämä oli niin vaikea tehtävä siellä Tampereella Koksassa, kun se operoitiin, että ne ortopeditkin sanoi, että se on niin vaikea korjattava, että saa nähdä, miten siinä käy. Mutta minä uskon sen, että Jumala on siinä ollut tekemisissä, kun varmaan seurakuntalaiset on paljon rukoilleet minun puolesta ja minulla on niin hyvässä mallissa nyt tämä jalka, että minä pystyn sillä kävelemäänkin ihan. Ja Jeesus on ollut siinä apuna, että minä uskon, että kaikki on ihan sieltä lähtöisin, että tämä paraneminen on toipunut niin hyvin. Kiitos Jumalalle.
Minä vielä tässä, jos se jaksatte kuunnella, jos minä vielä tässä soitan jonkun kautta. Joo. Ilman muuta. Kiitos.
riittääkin vissiin. Kyllä me oltais kuultu enemmänkin. Lupaus toteutetaan kahdella instrumentilla. Mä voin tällä ottaa siksi aikaa tuonne vaikka pöydän päälle huilaamaan, niin sitten päätetään. Jos soita sinä sinä. Minä voin soittaa. Hyvä. Ja sitten tuota noin huuliharpulla vedetään seuraava juttu sitten. Mulla on tässä tämmönen niin sanottu romanttinen harppu, jossa on tällainen vitun, että tässä toimii niin kuin puoliääninen nämä. Ja sitten on, Kari Kuuva on säveltänyt ja tehnyt semmoisen oikein ihanan laulun, joka vähän matkii niin kuin semmoista tuhlaajapojan tuota niin, vaellusta siellä maailmalla ja sitten on palannut takaisin kotiin. Se on vähän sen tyylinen tämä kappale. Ja tuota, mä nyt yritän tässä soittaa se, sitten sitä. Kiitoksia Esko ja tuota, no niin, mä autan sut. Joo, olkaa hyvä. Niin, tuota, hieno asia, että saadaan kuulla tällaista valtavaa musiikkia, eikö totta? Amen. Amen. Ja Esko on uskossa Jeesukseen, Kristukseen ja se on se kaikista ihanin ja tärkein asia. Halleluja. Saa näille kyvyille ja lahjoille, niin kirkastaa Jeesusta, Jumalan poikaa. Amen. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Aamen, aamen, aamen. Nyt me yhdessä siunaamme tuon kannetun lahjan ja kiitetään Jeesusta siitä, että meillä on tällainen ihana etuoikeus, että me saadaan tehdä tätä valtavaa työtä. Jumalan valtakunnan työ on kaikista parasta työtä ja evankeliumin levittäminen ja julistaminen on se tärkein asia, mitä täällä maan päällä koskaan voi olla ja mitä voidaan tehdä ja viedä eteenpäin. Ja kiitetään Jeesusta siitä, että hän on jatkuvasti siunannut näitä varoja ja antaa niitä aina tarpeen mukaan. Isämme Jeesuksen nimessä kiitetään ja ylistetään sinua siitä, että sinä totisesti
vaikutat meidän kohdallamme antamista, halua ja tahtotilaa niin, että me saamme olla levittämässä tätä maailman ihaninta, suloisinta ja väkevintä sanomaa sinusta, Jeesus Kristus, elävä Jumalan poika. Kiitos näistä varoista, jotka saatiin nyt kerätä sinun työsi, sinun valtakuntasi eteenpäin menemiseksi, ja siunaamme Ireneä, siunaamme ystävän apu työtä ja toimintaa tällä paikkakunnalla ja muillakin paikkakunnilla, ja kiitämme tästä uskollisuudestasi, Jeesus, että sinä olet ollut uskollinen näin monet vuodet, kantanut tätä työtä ja pitänyt huolen myöskin tämän toiminnan ja työn taloudesta Jeesuksen nimessä. Herra, näin täällä on jätetty rukouspyyntö, henkilö pyytää, että voisi olla niin puhdas, että pystyisi todistamaan niistä ihmeistä, joista Jeesus on hänelle kertonut. Isä, me kiitetään ja ylistetään siitä, että sinä totisesti kalliilla verelläsi olet puhdistanut meidät ja vapauttanut meidät niin, että me saadaan olla täysin vapaita kaikesta sellaisesta, joka vähänkään yrittäisi estää ja tehdä häiriötä, niin että me voisi julistaa sinun jaloja tekojasi, joka olet kutsunut meidät ihmeelliseen valkeuteen sieltä pimeydestä. Kiitos siitä, Jeesus, sinun uskollisuudestasi, että sinä missään tilanteessa itsesi kieltää saata, ja autat ja tuet meitä kaikessa, missä ikinä me tarvitsemme sinun apuasi. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Ylistys ja kunnia sinun nimellesi. Kiitos, että olet täällä läsnä. Läsnä oleva parantaja Jeesus on täällä. Me kiitetään ja ylistetään siitä, niin kuin usko tekee aina. Se ojentautuu, se tarttuu Jumalan lupauksiin. Ja me tiedämme, että me olemme Kristuksen kanssa perillisiä. Meillä on täydellinen perintöoikeus kaikkiin niihin voittoihin, mitä Jeesus sai aikaan Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja se, että sä olet sitoutunut sinun sanaasi, sinä vahvistat sanaasi sitä seuraavien merkkien kautta, ja me kiitetään ja ylistetään sitä, että tässä tilaisuudessa saadaan syntejä anteeksi, ja tässä tilaisuudessa myöskin parannutaan Jeesuksen nimessä. Kiitos, ihana läsnä oleva ihmeellinen Jeesus, Jumalan poika. Halleluja. Kaiken kunnian ja kaiken ylistyksen ja kaiken kiitoksen sinulle siitä, mitä olet aivoitellut ja haluat tehdä meidän keskuudessamme tänä iltana juuri tässä ja nyt. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Ennen kuin menemme sanaan, niin mä haluan kertoa teille hyviä, ihania uutisia. Ensimmäisenä haluan kertoa sen, että Irene Asunmaa on, ei ole väärä profeetta, vaan on Jumalan profeetta. Ja mä nyt ihan kerron vähän taustaa. Silloin kun meillä oli todella tämmöinen vaikea tilanne perheenä, niin että katto rupesi vuotamaan, ja tiesimme, että se on suuri taloudellinen haaste meille, ja monenlaisia vaikeuksia tuli sen myötä, ja tällä tavalla. Ja sitten kun olimme täällä yhdessä illassa, jälleen ystävän illassa, niin Irene aivan kuin profetaalisesti sanoi minulle tällaiset sanat, että Timo, älä mureni sitä kattoasiaa, että sitä mukaan kun tulee laskuja, niin sitä mukaan tulee myöskin rahaa. Ja tiedättekö, mulla on hyviä uutisia. Kattoremontti on ohi, siellä on hyvä uusi peltikatto, ja sitä mukaan kun tuli laskuja, sitä mukaan tuli rahaa. Sitä mukaan tulee. Jos me elettäisiin nyt vanhan testamentin aikaa, niin kukaan vanhan testamentin aikana ainut kriteeri, mitenkä jos ilman esiinnyit profeettana, oli sen, että se sanoma, jonka sinä toit ja sanoit, että näin sanoi Herra, ja tällä tavalla, ja esiinnyit profeettana, niin oli ainut kriteeri oli oikeasta profeetasta, oli se, että se sanoma, jota sinä välitit ja toit, oli sellainen sanoma, joka toteutui. Jos ei se toteutunut, olit väärä profeetta ja sinut kivitettiin. Eli ei tarvitse enää vääränä profeettana kivittää, vaan se todellakin toteutui. Niin ihmeellisiä taloudellisia ihmeitä kerta kaikkiaan saatiin kokea perheen, että se vahvistaa jälleen meidän uskoamme siihen, että Jumala pitää omistansa huolen. Ja hänellä on kyllä kanavat, ja hänellä on ihmiset ja henkilöt, joita hän sitten käyttää silloin, kun me tarvitsemme tällaisissa tilanteissa jumalallista apua ja hänen tukeansa. Ja kiitos teille, ystävät. Täälläkin on ystäviä, niitä, joilla Jumalan puhuja olitte tässä Jumalan välikappaleena. Herra, palkitko teille moninkertaisesti siitä, että saitte olla
Jumalan siunaus välikappale tässäkin asiassa. Ja eritoten vielä kerran sanon Matille, joka teki suuren työn tuossa. Lähti heti mukaan tuohon haasteeseen ja täysin ammattitaidolla muiden ystävien kanssa, jotka sitten olimme siellä tukemassa, niin oli auttamassa tässä, niin että tämä remontti saatiin ihan loppuun asti sitten suoritettua. Kiitos vielä, kaunis, kiitos vielä kerran Matti sinulle, että, Timo, että olin tässä auttamassa. Jokainen näistä ihmistä, ketkä auttoi tuo, ketkä oli siellä katolla mun kanssa, ketkä auttoi sinua taloudellisesti, arvo, minkä takia ei tapahtunut ainoasta. Sen takia, että kun Jeesus Kristus on pelastunut joka ainoa niistä. Amen. Amen. Se on justiin. Ja kaikki on armoa. Ja kaikki on ihana lahja. Lahja Jumalalta. Kiitos. Kiitos Jeesukset. Mun teki tosi syvän vaikutuksen myöskin, kun viime viikolla Irene soitti, että hän oli vähän murheellinen siitä, että kun tuo Israelin matkalla lähestyi ja piti vielä maksaa nyt sitten se loppuosuus siitä matkasta ja tällä tavalla. Ja hän sanoi, että hän sinä aamuna sanoi Herralle, että Herra, sä näit tämän tilanteen, että nyt on tällainen lasku maksettavissa ja ei yksinkertaisesti ole rahaa ja tällä tavalla näin. Mutta sitten hän soittaa noin puolen päivän tai aamupäivällä siinä, että itki ja sanoi, että kerta kaikkiaan, että ajatelkaa, yksi sisar soittaa ja pyytää hänen tilinumeroon, että hän haluaa osallistua sinun Israelin matkakuluja. Ja pisti tonnin tilille, halleluja. Matka tuli maksettua, halleluja. Onko ihana, että me saadaan kertoa tällaisia Jumalan ihmeitä. Uskollisuutesi, Herra, suuri on, Herra, sanoi lauluntekijä, halleluja. Jumala kuulee rukoukset ja vastaa rukouksiin. Ja jos täällä on joku henkilö, joka tarvitsee taloudellista ihmettä, niin sanon vaan, että käänny Jumalasi puoleen. Raamattu sanoo, että apu tulee ylhäältä. Valkeuksien isältä, jonka tykönä ei ole muutosta eikä vaihteen varjaa. Hän ei koskaan muutu. Uskollisuus, hänen uskollisuutensa on todella valtava ja se on suuri ja se on väkevä ja se on voimallinen. Kiitos. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Ja näillä linjoilla me olemme nyt tässä, kun vähän kerron, mitä Jumala tekee tänä päivänä meidän maassamme, niin se on juuri sitä, mitä edesmennyt Jumalan palvelija Paavo Ruotsalainen. Oli se valtava aika Suomen herätyskristillisessä kentässä, kun tämä körttiläisyys alkoi ja kuinka valtavia jumalallisia ihmeitä tapahtui, että siellä pellollakin, heinäpellollakin ihmiset kaatuivat Jumalan voimasta ja tulivat väkevän synnin tuntoon ja antoivat elämänsä Jeesukselle ja tuvat alkoivat täyttymään ja Jumala puhkaisi semmoisen herätysaallon tämän kansan keskelle. Ja nyt tämä, voi sanoa, että mies, jota Jumala käytti tuon herätyksen keskellä, tämä Paavo Ruotsalainen, niin se, mitä kerrotaan hänestä, minkä tähden Jumala tätä Paavoa käytti niin voimallisesti kuin käytti. Tuvat oli täynnä. Mentiin minne tahansa päin Suomea, niin tuvat oli ääriämyöten täynnä ihmisiä. Ja siellä oli valtava jano ja kaipaus ja etsintä ja halu kohdata elävä Jumalaa. Kerrotaan hänestä, hänen elämästään, että hän oli sellainen henkilö, Jumalan ihminen, jonka silmät Herra oli avannut näkemään Herran töitä. Hänen silmänsä Jumalan pyhä henki oli avannut näkemään Jumalan tekoja ja Jumalan töitä. Ja se, millä tavalla hän sitten toimi. Sen jälkeen, kun hänen omat silmät, hengelliset silmät avattiin näkemään näitä Jumalan töitä. Niin hän liikkui ja hän kertoi Herran töistä eri puolilla tätä maata Suomea. Eli hänen sanomansa sisältö oli se, mitä Jeesus tekee. Herran töitä, Jeesuksen, Kristuksen töitä hän julisti. Ja tämäkin tilaisuus, jossa me nyt tänä iltana olemme, tämä on tilaisuus, jossa me julistamme, että Jeesus on Herra. Me julistamme täällä Jeesuksen tekoja, hänen herruuttansa, hänen valtasuuruuttansa ja hänen väkevyyttänsä. Me tiedämme, että tänä päivänä lehdistö ja media on täynnä kaikenlaista muuta ja me emme siihen. Se ei ole meidän tehtävä, vaan meidät on kutsuttu jaloja tekoja kertomaan, hänen tekojansa, Jeesuksen tekoja kertomaan tälle ajalle. Ja tämän ajan ihminen haluaa todellakin kuulla niistä. Niin kun sitten kerrotaan Paavo Ruotsalaisen toiminnasta, että ihmiset, jotka kuulivat näitä Jumalan tekoja, kun hän paikasta toiseen, paikkakunnalta toiseen,
niin hän viestitti, julisti ja kertoi, niin hänen sanomansa innostutti ihmismieliä, sai heidän päänsä kohoamaan, sai heidän silmänsä kirkastumaan ja sydämet lämpenemään. Syntyi tarve päästä itse katsomaan ja kokemaan juuri sitä, mitä Paavo Ruotsalainen välitti ja kertoi Jumalan väkevistä teoista, mitä Jumala tekee. Ja se on, ystävät, sama piirre vielä tänäkin päivänä. Voin sanoa, että olin tuossa pari viikkoa sitten Kalliopäin Martin kanssa tuolla Mikkelissä. Siellä oli evankelista päivät, yli 300 evankelista eri puolilta Suomea. Oltiin siinä 2,5 päivän aikana yhdessä koolla. Niin täytyy sanoa, että se mitä saatiin kuulla eri puolilta Suomea, mitä Jumala tekee tänä päivänä tässä maassa, se oli aivan huikeata. Se oli aivan huikeata. Jumala toimii väkevällä tavalla tässä maassa. Heti jo toisena iltana, niin ajatelkaa se kirkko, mä luulisin, että sinne mahtuu 1,000, niin ei ole kuule Mikkelissä pitkään aikaan koettu mitään vastaavan, että kun se oli yhteiskristillinen tällainen evankelisto- ja kokoontumistapahtuma ja päivä, niin ajatelkaa siinä toisena iltana, no ensimmäinen ilta, joka oli helluntaiseurakunnassa, siellä oli Jaakko Nuijalla lyöty, ja siellä oli aivan valtava kokous ihmisiä, tuli uskoon, käsiä nousi, kuulkaa, aivan valtava määrä, ja tuota, no, niin sitten tuolla kirkossa, luterilaisessa kirkossa, niin, joka mahtuu 1,000 ihmistä, niin se oli ääriä myöten täynnä, että parvekkeetkin olivat ihan täynnä, niin että pappi aivan ihmetteli ja katseli, että tämä on ihan epätavallista, että kun ei ole tällaista näkyä pitkään aikaan nähty tämän kirkon historiassa kerta kaikkiaan. Yhteiskristillisyys, siinä on voima. Halleluja. Siitä koko maailma ja kaikki ihmiset näkevät, että kuinka me rakastamme toinen toisiamme. Ja se on yksi väkevimpiä todistuksia tälle maailmalle. Mutta yksityiskohta oli niin mielenkiintoista, kun siellä oli Jippu laulamassa ja todistamassa, kertomassa Jeesuksesta ja monia muita artisteja ja muita tällä tavalla. Niin ajatelkaa, seuraavana päivänä mä tunsin voimakasta kehotusta, että mä en voi jättää Mikkelin kaupunkia ennen kuin mä menen Mikkelin torille todistaa ja kertomaan Jeesuksesta. Ja keräsin ryhmän, heti sain semmoisen 5 hengen innokkaan evankelista ryhmän, joka lähti mukaan ja ryhmä mentiin sinne. Ja tuota, no, niin mä pyysin oikein Jumalalta johdatusta, että kuka on nyt se henkilö tai ne henkilöt, jota sä tahdot nyt kohdata ja tavoittaa ja tällä tavalla. Ja mä hajannumme niin, että mä sanoin näille ryhmäläisille, että nyt me kaikki nämä torimyyjät, niin oli siellä varmaan arviota noin 20, että me kaikille todistetaan, jätetään hyvä sanomalehti ja kerrotaan Jeesuksesta ja kerrotaan terveisiä evankelista päiviltä ja toivotetaan heille tervetulleeksi mukaan tilaisuuksiin vielä, kun siellä joka ilta oli näitä tilaisuuksia. Ja siinä sitten semmoisen grillivaunun oli näitä pöytiä siinä ympärillä ja 2 istuinta. Ja tuota noin, niin siinä oli 2 semmoista vähän iäkkäämpää miestä. Ja tuota noin, niin meni heidän kanssaan juttelemaan ja siinä kehkeytyi mahtava keskustelu. Ja toinen näistä miehistä sanoi, että joo, mä olin eilen illalla kuuntelemassa sitä Jippua, kyllä se on täytynyt käydä aika kovia vaiheita elämässä läpi, kun hän vähän raotti siellä, minkälaista elämää hän on elänyt ja mitä on käynyt läpi ja miten Jeesus hänet pelasti ja tällä tavalla näin. Ja heti mä huomasin, että tässä on se henkilö, jota varten Jumala lähetti, että täältä Mikkelistä ei saa lähteä ennen kuin tämä mies saadaan oikein kunnolla evankelioitu. Ja meillä tuli aivan mahtava keskustelu siihen hänen kanssaan. Ja sitten se keskustelu päättyi siihen, että hän halusi tietää, että millä tavalla minäkin voi tulla uskoon. Ja hän sanoi, että hän ei halua sitä rukousta, syntisen rukousta, niin hän ei halua sitä nyt tässä torilla rukoilla, mutta hän lupasi, että kun illalla menen, ennen kuin nukahdan, kun menen sänkyyn, niin mä lupaan sinulle, että minä yksinkertaisesti niin rukoilen Jumalalle sen syntisen rukouksen, annan elämäni Jeesukselle, Kristukselle. Halleluja. Musta oli jotenkin käsittämättömän liikuttava hetki, kun tämä mies siinä, kun jatkettiin vielä sitä keskustelua, niin hän vielä 3 kertaa varmisti, että kun hän sanoi, että kun hän ei osaa rukoilla, niin voitko sä vieläkin mulle muistuttaa, että millä tavalla mä rukoilen, että se Jeesus sitten varmaan tulee sinne mun sydämeen. Mä 3 kertaa häntä muistutin, että sanot vaan yksinkertaisesti, rakas Jeesus,
Kiitos, että kuolit ristillä minun syntieni tähden. Sitä varten, että saan nyt ottaa vastaan syntien anteeksi saamisen vapaan. Jotenkin tällä tavalla yksinkertaisesti. Kiitän vaan Jeesusta siitä, että hänen verensä puhdistaa ja vapauttaa sinut kaikesta synnistä. Musta oli niin ihana matkustaa sitten pois sieltä Mikkelin kaupungista, kun mä tiesin, että sain olla Jumalan johdatuksessa tämän iäkkään miehen kohdalla johdattelemassa häntä niin, että sinä iltana hän antoi elämänsä Jeesukselle, halleluja. Ja jälleen taivaan kirja kirjoitti yksi nimi lisää, joka oli antanut elämänsä Jeesukselle, Kristukselle, Jumalan pojalle. Jumalan sana sanon, että otollisella ajalla minä olen sinua kuullut. Ja erikoisin ja tärkein päivä, mitä meidän yksilöihmisten elämässä voipi olla ja on. Se on kallisarvoisin, kaikista todellisin asia, mitä koskaan voi tapahtua meidän itse kunkin elämässä. Ja se on pelastuksen päivä. Ja Jumala kutsuu sitä otolliseksi ajaksi, otolliseksi hetkeksi, otolliseksi päiväksi. Otollisella ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Se oli sellainen valtava lupaus Jumalalta. Ja musta oli mielenkiintoista, että miten Jumala johdattaa meitä evankelistoja. Mä en muista nyt kerroko silloin viimeksi vai sitä edellisellä kerralla, mutta joka tapauksessa oli tällainen tapaus Sateet lähetä historiassa. Tämä on yksi mielenkiintoisimpia pelastuskokemuksia, kun niitä tulee niitä ihmisiä jatkuvasti uskoon. Sateet lähetä illoissa, niitä tulee joka puolella ihmisiä antaa elämänsä Jeesukselle, Kristukselle. Niin musta oli, tämä oli yksi mielenkiintoisimmista tilaisuuksista. Äiti kertoi, joka oli tekemässä siellä niitä leipiä aamulla, tulee iloissaan ja sanoo, että nyt tämän illan sateet lähetä kokoukseen. Vihdoinkin minun ateistipoikani lupasi tulla tähän tilaisuuteen. Ja mä sanon, että tietysti me rukoillaan oikein erikoisesti, niin kuin me oltiin rukoiltu siinä aamu 8 kello 12, eli 4 tuntia oltiin rukoiltu ja valmistettu tuota iltaa. Niin tuota, ajatelkaa, tämä äiti seuraavana päivänä sitten tulee ja kertoo, että mitä siellä tapahtuu siinä. Mulla oli julistusvastuu siinä ja mä menin semmoisille alueille, että mä en ollut edes etukäteen edes ajatellutkaan eikä muuta, mutta Pyhä Henki vaan vei. Ja siihen tämä poika tarvitsi tällaisen sanoman, joka niin kuin häntä rohkaisi ateistipoikana näkemään Jumalan todellisuuden. Nimittäin on olemassa sellainen henki, josta Raamattu puhuu, profetaalinen henki. Elikkä profetaalisessa hengessä ja sen vaikutuksessa julistaja julistaessa tai tuodessaan sanoman Jumalan sydämeltä profetoi jollekin henkilölle, niin hän paljastaa tämän henkilön ajatuksia, elämän tilanteita, olosuhteita, vaikeuksia. Eli Jumala tällä tavalla osoittaa rakkauttansa niin, että hän julistaessa tai profetoidessa tälle henkilölle hänen elämänsä tilannetta haluaa osoittaa, kuinka paljon hän todellisuudessa välittää tästä ihmisestä yksilönä. Jokaisen meidän elämämme tilanne on Jumalalle. Hän tietää kaiken meistä. Hän ei tarvitse todistusta meidän elämästämme millään alueella ja tällä tavalla. Ja ajatelkaa, tämä äiti sitten pari päivää tuon sateetäitä illan jälkeen sanon, että kuule, se oli aivan käsittämättömän ihmeellinen se kokous. Hän sanoi, että kun hänen poika istuu mun vierellä siinä, ja kun kuuntelee sitä julistusta, kun oli julistamassa, et tiedä yhtään, mitä tämä poika ja tämä äiti oli siellä Seinäjoella heidän kodissaan siinä aamuna, keskiviikko aamuna, keskustelut keskenään. Niin poika kääntyy äiti puoleen useamman kerran ja kertoo ja sanoo, että kuule, onko sä tuolle puhujalle, joka nyt tuolla pöntössä oli, onko sä kertonut sen, mitä me aamupalan pöydässä yhdessä keskustelimme toistemme kanssa? Niin hän vakuuttaa, että varmasti en ole kertonut yhtään mitään. En ole sen jälkeen häntä tavannutkaan ja tällä tavalla, että olisi päässyt mitään tällaista kertomaan, vaan tällä. Niin poika
kun menee sitten äitinsä kanssa sinne kahvioon, se sateenlaitokokous, sinä iltana hän ei antanut elämänsä Jeesukselle, mutta oli erittäin kosketettu ja erittäin otettu siitä, että Jumala tiesi, mitä hän äitinsä kanssa aamulla puhuu. Ja nyt 2 viikkoa sitten, tästä nyt on mennyt aikaa, kun tämä, mitä nyt kerroin, niin oli tapahtunut, niin nyt 2 viikkoa sitten, sateet lähetä illassa, tulee nuori poika rukousjonoon ja kysyn häneltä, mitä tahtoisit, että Jeesus sulle tekisi, niin hän sanoi, itkien, että haluan antaa elämäni Jeesukselle. Ja sitten kysyn, että mikä sinun nuoren miehen sai tekemään tällaisen ratkaisun ja päätöksen tässä? Sanoi, että niin monet asiat. Ja siinä sain tämän itkevän nuoren ateistipojan sain johdattaa uskoon Jeesuksen Kristuksen. Hän oikein rukoili syntisen rukouksen ja halleluja. Ja pari päivää sitten tuolla Seinon keskustassa näin tämän pojan äidin. Hän sanoi, että hän on niin iloinen, hän on niin onnellinen. Hän rukoili ja taisteli tämän ateistipojan pelastumisen puolesta. Ja Jumala kuuli rukoukset. Ja Jumala ihmeellisellä tavalla alkoi vaikuttamaan hänen elämänsä kiinnostusta. Se keskiviikon yksi ainoa kokous, profeetallinen ilmapiiri, profeetallinen henki, joka paljasti heidän keskustelunsa, niin sen seurauksena poika nyt on antanut elämänsä Jeesukselle. Ja elämä on muuttunut täydellisesti. Halleluja! Yes! Halleluja! Tätä lisää! Profeetallisuutta lisää meidän kokouksiimme. Halleluja! Ja Jumala läsnäolo vielä väkevämmin ja vielä voimallisemmin. Halleluja! Halleluja! Tällaista tekee Jeesus. Raamattu yksinkertaisesti, että hän on sinun aikojesi vakuus. Avun runsaus, sanoo Raamattu. Jesaja luvussa 33. Hän sinusta riemulla riemuitsee. Sinä olet minun silmissäni kallis ja suuri arvoinen, koska minä sinua rakastan. Jesaja 43 luvussa Jumala sanoo ja tuo esille tämän sydämen ajatuksen meitä itse kutakin kohtaan. Hän sinusta riemulla riemuitsee. Sinä olet minun silmissäni kallis ja suuri arvoinen, ja koska minä sinua rakastan. On valtava ystävä tietää, että maailman kaikkeuden Herra ja Valtias haluaa olla yhteydessä meidän kanssamme. Hän loi meidät, rakastaa meitä, haluaa auttaa meitä, koska Jumala on hyvä. Hän haluaa meidän olevan vapaita kaikesta, mikä tuottaa meille tuskaa. Hän haluaa siunata meitä, tehdä meidät onnellisiksi ja tehdä meidät terveiksi. Se on Jumalan tahto ja se on Jumalan halu meitä itse kutakin kohtaan. Halleluja. Ja voidaan sanoa ja todeta tässä hetkessä, että kiitos Jumalalle hänen sanomattomasta lahjastaan. Toinen Korinttolaiskirje 9.15 sanotaan, että se lahja, jonka Jumala antoi pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa, se on sanomaton, se on ylenkallis. Kiitos Jumalalle hänen sanomattomasta lahjasta. Te olette kalliisti ostetut. Te olette kalliisti ostetut, meistä on maksettu kallisinta. Ihmissiteillä sinä, ihmiselle ei ole annettu mitään täydellisempää kuin Golgatan teko risti on sen tähden Jumalan rakkauden huipentuma. Kallisarvoisin elämä, minkä maailman historia tuntee, luovutettiin tarkoituksellisesti sinun sielusi pelastumisen hyväksi. Ja nyt kerron ihanan toisen pelastuskokemuksen, kuinka tämä kallisarvoinen Jeesuksen elämä, uhrattu elämä ristillä. Kun Raamattu sanoo täällä ensimmäisessä Pietarin kirjassa toisessa luvussa 21, että koska Kristus kärsi teidän puolestanne, joka ei syntiä tehnyt ja jonka suussa ei petosta ollut, joka häntä herjatessaan ei herjannut takaisin, joka kärsiessään ei uhannut,
vaan jätti asiat sen haltuun, joka oikein tuomitsi. Joka itse kantoi meidän syntimme ruumiissaan ristin puuhun, että me synneistä pois kuolleina eläisimme vanhurskaudelle ja hänen haavansa kautta te olette paratut. Ja sitten tämä Jeesuksen rakkauden teko ja täydellinen työ meidän puolestamme astuu näin ihanasti voimaan, kun seuraava jae sanoo. Sillä te olitte eksyksissä niin kuin lampaat, mutta nyt te olette palanneet sielujenne paimenen ja kaitsijan tykö. Mä niin siunasin tänä aamuna, kun luin tämän. Te olette palanneet sielujenne kaitsijan. Te olette palanneet sielujenne paimenen ja kaitsijan tykö. Minkälainen paimen hän on? Hän on hyvä paimen. Hän on meitä rakastava paimen. Hän haluaa meille tehdä vain ainoastaan hyvä, niin kuin tuossa sanoin, että hän kaikessa haluaa tuoda meille vapautusta, meidän tuskistamme ja ahdistuksistamme. Ja hän haluaa siunata meitä ja tehdä meidät onnelliseksi ja tehdä meidät terveiksi. Muutama kuukausi sitten, niin se oli tammikuu, siitä nyt on jo aikaa, kun tämä aika menee niin nopeasti. Istui Seinäjoella yhdessä pizzeriassa. Pizzerian ulkomaalainen puoli arabi Nasaretin kylästä ja kaupungista muuttanut aikoinaan Suomeen, avioitunut suomalaisen naisen kanssa. Heillä on kaksi ihanan suloista lasta. Ja hänen vaimonsa on ateisti, suomalainen ateistinainen. Ja tämä pizzerian pitäjä, siinä kun syö pizzaa, niin yhtäkkiä on erittäin murheellisen näköinen ja tämmöinen ahdistuneen oloinen. Ja alkaa puhumaan, että Timo, nyt käy sillä tavalla, että mulla on tuolla pino laskuja. Tammikuu on ollut niin hiljainen, asiakkaita ei ole ollut tarpeeksi. Ei yksinkertaisesti riitä laskujen maksamiseen varat. Eli joudun todennäköisesti sulkemaan tämän paikan ja lopettamaan tämän liikeyrityksen. Ja kun hän tämmöisen elämäntilanteen vuodattaa siinä luottamuksellisesti mulle, yhtäkkiä mulla tulee semmoinen valtava luottamus usko siihen, että sittenkin meillä on Jumala, joka kuulee taivaassa, joka vastaa rukouksiin, joka ilmestyy, jolla on hyvät ajatukset ja hyvät suunnitelmat ja tahtotila auttaa meitä kaikissa meidän elämäntilanteissa. Niin sanoin hänelle, että kuule, nyt me rukoillaan, että Jumala antaa sinulle asiakkaita Jeesuksen nimessä. Ja hän yhtyi siihen ja sanoi, että rukoillaan. Ja hän kunnioituksesta laittoi pään oikein alas ja kuunteli siinä, kun mä rukoilin ja siunasin Jeesuksen nimessä koko sen paikan, sen pizzerian ja kaikki ne tuolit ja pöydät ja koko sen liikeyrityksen Jeesuksen nimessä. Ja sinne laskeutui Jumalan henki. Ja minä tiesin, että jotakin alkaa tapahtumaan. Koska Raamattu sanoi, että vanhurskaan rukous voi paljon, kun se on harras. Ja ihmiset, Jumalan ihmiset pystyvät osallistumaan toisen tuskaan ja hätään. Mun täytyy sanoa, että Jumala vaikutti sellaista rakkautta tuota liikeyrittäjän kohtaan, että ihan niin kuin mä olisin itse ollut siinä elämäntilanteessa, että mä todella hartaasta sydämestä, niin kuin olisi ollut minusta ja siitä tilanteesta, että itse olisin ollut siinä, niin oikein sydämestä, niin vuodatin sydäntäni rukouksessa Jumalan eteen ja kiitin siitä jo etukäteen, että Jumala tulee kuulemaan ja vastaamaan. Tämä oli perjantai, kun tämä rukous tapahtui siellä pizzeriassa. Mennään seuraavaan viikkoon. Muistaakseni tiistaina meni jälleen käymään siellä. Ja heti ottaa muun kontakti tämä pizzeria pitää sanoa, että Timo, sä et tiedä mitä täällä tapahtui. Sunnuntaina, kun hän avasi ovet, rupesi tulemaan asiakkaita ovista ja ikkunoista. Tuli niin paljon asiakkaita koko päivän, että hänen piti laittaa sinne alakertaankin, kellarikerrokseen sinne alakertaan, piti laittaa ekstra pöytä ja tuolit. Ja asiavirta on koko ajan lisääntynyt vaan. Ja tilanne kääntyy täydellisesti. Halleluja! Yes! Tiedättekö, mitä tämä Jumala tekemä rukous, vastaus ja ihme vaikutti hänen kohdallaan? Ei mennyt kuin viikko tai kaksi, puolitoista viikkoa, kun hän soittaa, oli juuri
käymässä meidän kesäpaikassa tuossa Lappajärvellä, niin hän soittaa mulle, että Timo, voisitko nopeasti tulla tänne, että hänellä on tärkeät asiaa mulle. Mä sanoin, että kuule, ei nyt tänä päivänä, mutta huomenna heti välittömästi, kun tulee Seinäjoelle, niin tulee käymään sun. Ja se tärkeä asia oli tämä. Kun menin sitten seuraavana päivänä sinne, niin hän sanoi, että kuule, minä olen nyt päättänyt, että minusta tulee kristitty, minä jätän islamin, koska se ei anna mulle yhtään mitään. Halleluja. Halleluja. Ja sitten hän sanoi, mentiin sinne alakertaan, kun mä tajusin, että nyt tämä on niin henkilökohtainen, intiimi kohtaaminen, kun hän kohtaa Jeesuksen Kristuksen ja saa syntinsä anteeksi, niin ajattelin, että tulko vaikka asiakkaita, niin ei onneksi tullut sinä aikana, mutta mentiin sinne kellariin ja siellä hänen kanssaan keskustelu, niin hän sanoi, että 3 yöhön hän ei ole nukkunut silmällistäkään, että hänellä on hirvittävä levottomuus, rauhattomuus, ja sanoi, että hänessä on perkele, aja ulos perkele hänestä. Sä oot kaikki ihmiset niin kuin loittoneet hänen ympäriltä, että hän ei tiedä mikä hänellä on, ei ole mitään rauhaa ja ei mitään, eikä muslimin rukoukset ei yhtään auta ja tällä tavalla näin. Ja mä sanon, että kyllä varmasti nukulle nyt lähtee perkele Jeesuksen nimessä, kun tulee maailman ruhtinas ja maailman valkeus. Jeesus Kristus tulee sinun sydämeesi, halleluja. Ja niin hän rukoilee mun perässä, hän sanoi, että hän on Nasaretin äitilleenkin soittanut ja sanonut äidille, että äiti, kuule nyt musta tulee kristitty. Ja ja sanon vielä äidille siinä puhelimessa, että mä tuun pitämään huolen siitä, että kaikki Seinäjoen muslimit saa tietää, että musta on tullut kristitty. Mä oon antanut elämäni Jeesukselle Kristukselle. Halleluja. Halleluja. Amen, amen, amen. Amen, amen. No niin vaan sitten kävi, että hän rukoili syntisen rukouksen ja antoi elämänsä koko sydämisesti Jeesukselle Kristukselle. Heti miehen ilme muuttui. Jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Se, mikä on vanha, se katoaa ja uusi tulee siihen. Uusi puhdas henki. Sieltä lähtee pimeys, sieltä lähtee ahdistus, sieltä lähtee kaikki se, mikä ei ole Jumalan tahdon mukaista. Ja ajatelkaa, siitä meni pari päivää, kun Niemen Kari meni ystäviensä kanssa syömään siihen pizzeriaan, niin Kari kertoo mulle iloissaan seuraavana päivänä sitten, että oli mahtavaa mennä sinne pizzeriaan, kun pizzerian omistaja ensimmäisenä heti, kun he tulevat sisään, niin koilottaa ja sanon, että musta on tullut kristitty, Timo on rukoillut mun puolesta, mä annoin elämäni Jeesukseen ja nyt mä olen kristitty. Halleluja! Se on reilua! Halleluja! Näin meidän tuleekin reilusti lähteä seuraamaan Jeesusta Kristusta. Se on maailmankaikkeuden ihanin asia ja päivä ja hetki. Otollinen päivä Jeesuksen nimessä ja se on sellainen päivä, jolloin ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Jumalalle kiitos. Ja nyt melkein silloin tällöin aina poikkea siellä ja vielä arabian kielistä ja hebrean kielistä, koska hän puhuu puoli arabi ja toinen vanhemmista on juutalainen ja toinen on arabi, niin hän osaa molempia kieliä, hän koko ajan nyt opiskelee raamattua ja menee eteenpäin ja sanoo, että taaskin kun kävin tässä muutama päivä sitten, että voi sanoa, että voi ihana rauha, ihana rauha. Halleluja. Se on se rauha, josta Jeesus sanoo, että minun rauhani, niin sen minä annan teille, en minä anna teille niin kuin maailmaa, että älkö teille sydämellä, kun murheen, älkääkö pelkää. Halleluja. Jumala tekee ihmeellisiä asioita. Jeesuksen. Jaksatteko te vielä kuulla päkeviä? Mulla on vielä 2 päkevää Jumalan päkeviä. Halleluja. Halleluja. Tässä sanottiin tässä raamatun paikassa, joka itse kantoi meidän syntimme ruumissansa ristin puuhun. Siis synnit naulittiin ristille. Ne kannettiin sinne. Sinne ne jäivät. Jumalalle kiitos, että jokainen ihminen, joka antaa elämässä Jeesuksen, niin välittömästi saa kokea, että risti Jeesuksen veri on se tekijä ja se voima, joka auttaa niin, että pääsee heti eroon synnistä ja vapautuu synnistä. Niin kuin tämäkin henkilö, josta nyt kerroin. Ja sitten toinen ihana lupaus ja asia tässä sanottiin, ja hänen haavojensa kautta te olette parantunut. Toinen käännös sanoo, että hänen haavojensa hinnalla te olette. Eli se on aikamuoto, joka on jo tapahtunut, te olette jo kokeneet sen. Jeesus on jo mahdollistanut sen. Hän on kantanut kaikki meidän sairaudet myöskin samalle ristin puulle, niin että me saadaan vastaanottaa häneltä täydellinen terveys. Musta oli niin ihana keskiviikkona, toissa keskiviikkona
saada kokea sen, että kuinka Jumala todella on uskollinen. Siinä kun olimme rukousjonossa ja siunasimme ihmisiä, oli ihana kokous. Kärkkäisin Helen oli julistanut ja kertonut omasta elämästä, miten Jumala vapautti hänet peloista ja pelosta. Se oli tosi ihana. Ihmisiä tuli paljon esiin ja niiden puolesta rukoiltiin ja siunattiin ja osa antoi elämänsä Jeesuksen. Ja sitten siellä tulee ilmajokinen nainen, joka on ollut sairaanhoitajana dementiaosastolla. Ja hän alkaa kertomaan, että siellä mies, joka oli täysin dementoitunut, oli yhtäkkiä ottanut hänen sormistaan oikein semmoisen järkyttävän puristusotteen, eikä päästänyt irti. Niin kauan rutistin, että täältä meni, oliko ainakin kolmesta sormesta, meni nivelet ihan poikki ja mitä kaikkea siellä tapahtui. Todella, todella järkyttävä tilanne hänen elämässään. Ja kun hän menee lääkärille, niin lääkäri toteaa, että leikkaus on edessä, mutta totesivat, että he eivät voi paljon mitään luvata, että juurikaan ei pysty paljon tekemään, koska ne on niin tuhoutuneet. Ja tämä henkilö kertoo, että hän tulee tänne sateenlähetekokoukseen ja istuu siellä ja kuuntelee julistusta. Ja sitten pyydetään, että lopuksi, että laita käsi sinne sairaanpaikan päälle. Ja hän tekee sen ja laskee käden sinne siihen sormien päälle ja rukoilee, alkaa rukoilemaan. Sanoo, että yhtäkkiä semmoinen lämpövirta menee koko hänen olemuksensa lävitse. Pyhän hengen koskettava, parantava lämpövirtavoima. Ja siinä hetkessä hän itse vaan toteaa, että sormet paranee täydellisesti. Täydellisesti. Halleluja. Ja kun hän menee sitten sairaalaan jälleen ja ne tutkivat ja tekevät sitä leikkaussuunnitelmaa, niin tämä sairaanhoitaja kertoo, että lääkäri vaan toteaa, että kun katselee niitä parantuneita Jeesus, ylilääkäri Jeesus, Jeesuksen parantavia sormia, niin tämä lääkäri vaan toteaa, että nythän sä temputeit meille. Sitten hän sanoo, että kun olen minä tehnyt, vaan Jeesus teki. Eikö ole ihanaa? Voi että kyllä Jeesus on valtava, halleluja. Tässä alkaa väkisin pikkuhiljaa tulemaan itsekin uskoa, kun tämmöisiä vaatia. Halleluja. Sitten vielä yksi ihana. Siskoni soitti Ruutti tuolta Tukholmasta, semmoinen erittäin ihana pariskunta Tukholmassa asustelee. Tämä mies Markku yhtenä päivänä tässä, tästä on nyt jo vuosi sitten tapahtunut, kun hän vaimo tulee kotiin. Ja huomaa, että mies makaa siellä täysin tajuttomana, aivoveren vuoto. Ja sen seurauksena niin pitkä tajuttomuustila ja tällaisessa tilanteessa, ettei tiedä, että selviääkö hän ollenkaan siitä, kun hänet vietiin sinne Tukholman sairaalaan. Ja hänelle lähetetään Seinäjoeltakin rukousliina ja Ruut siellä toimii, että Ruotsin puoleltakin lähtee ja paljon rukoiltiin ja kannettiin tätä Markkua Jumalan eteen ja näytti siltä, että kaikki, jotka häntä hoitivat, niin niillä oli niin kuin semmoinen henki päällä ja näkyi, että tämä mies Markku ei enää täältä nousen, että tänne hän jää tälle reissulle. Mutta niin vaan hänen uskova vaimo vei niitä rukousliinoja ja jatkettiin rukousta ja jatkettiin taistelua, eikä annettu periksi. Amen! Halleluja! Peräksi antamattomuus, kuka Jeesuksen nimessä rukouselämässä on sellainen, joka vielä, niin kuin sanoo, että kuuluu, että rukous on se tykki, joka tappaa vielä nytkin. Halleluja. Oli sitten mikä asia tahansa sun elämässä, niin kun et anna periksi. Se on niin monta kertaa me koettu itse kukin omassa elämässämme, että juuri lähellä kun olemme niin kuin ratkaisun, että se voitto tulee ja tällä jostain käsittämättömästä syystä, niin uskovat kääntää niin kuin kelkkansa ja antaa periksi, eikä jaksaa enää taistella. Vaan Jeesuksen nimessä me menemme sen rajan yli. Vaikka tuntuu, että välillä olemme ihan kestokykyn rajamailla, niin silloin me Jeesuksen nimessä me astumme sinne toiselle puolelle, me emme anna periksi. Menemme läpi vaikka harmaan kiveen. Halleluja, niin sanota kuuluu, halleluja. Sen tähden, koska meillä on rukouksia kuuleva Jumala, ja rukouksessa on Jumalan voima ja tällä tavalla näin. Oi että kun on ihana kuulla siskolta, kun hän kertoo, että Jumala vaan yksinkertaisesti teki valtavan ihmeen tämän Markun kohdalla niin, että hän palasi tajuntaan ja nyt kävelee ja nyt jo puhuu. Ja nyt oli jo 3 viikon vaimonsa kanssa, 3 viikon reissulla täällä Suomen puolella. Ja Markku vielä tulee väkevästi todistamaan, kertomaan Jeesuksesta. Ja nyt on Ruutin kanssa, mun nuorimman siskon kanssa menossa tuonne laivalle
todistamaan ja kertomaan väkevästi yhdessä vaimonsa kanssa Jeesuksesta, Kristuksesta, hänen parantavasta voimastaan. Halleluja, halleluja. Jumala tekee kukaan väkeviä tekoja meidän päivinä. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Ja me vaan yksinkertaisesti uskomme sen, mitä Raamattu sanoo, että halleluja. Minä olen kallis Herran silmissä. Minä olen kätkenyt sinut kätteni varjoon. Jesaja 51 ja 16. Sinä olet kallis hänen silmissä, koska hän niin arvostaa sinua, koska hän niin rakastaa sinua. Hän on kätkenyt sinut kätteensä varjoon. Te olette kalliisti ostetut, älkää olko ihmisten orjaa. Ei mitä tahansa ihmiset sitten puhuvatkaan ja ajattelevatkaan, niin me ollaan Kristuksen Jeesuksen luottavia, ihania Jumalan naisia ja Jumalan miehiä, jotka luotamme ja uskomme siihen, että Jeesus tekee, Jeesus kykenee, Jeesus tahtoo, hän voi, hän välittää, koska hän rakastaa. Ja hänellä on meille hyvä tahto ja suunnitelma. Nostaa Jumalan kunnioittain yhdessä ylös tässä Jeesuksen elämässä, ihanassa elämässä, jos ollaan saatu yhdessä. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus. Laulettaisiko pari kertaa sitten kertoa saan, että löytyy voima, voima ihmeinen veressä Jeesuksen. Varmaan osataan se ihan ulkoa kaikille. Halleluja. Suljetaan vaikka hetkeksi silmät ja kiitetään Jeesusta jokaisesta veripisarasta, joka hän vuodatti alas Golgatan keskimmäisenä ristillä omasta ruumista. Jokainen veripisara puhuu meille anteeksiantamusta ja vapautusta kaikista synneistä tänä iltana. Voima, voima ihmeinen veressä Jeesuksen löytyy voima, voima voitokas vapahtajan haavoissa vain. Löytyy voima, voima ihmeinen veressä Jeesuksen löytyy voima. Vielä kerran ilman säistystä. Löytyy voima, voima ihmeinen veressä Jeesuksen. Löytyy voima, voima voitokas vapahtajan haavoissa vain. Halleluja. Kuinka moni haluaa saada Jeesukselta synnit anteeksi. Tämä Jeesuksen Golgatalla vuodattu veri puhdistaa ja vapauttaa meitä kaikista synnistä. Jumala siunatko siellä teitä, siellä käsiä nousu. Jumala siunatko siellä, siellä, siellä. Siellä täällä on. Siellä myöskin Jumala siunatko siellä myöskin. Täällä on todella monia ystäviä. Tehdään sillä tavalla, että pidetään hetki vielä se käsi siellä ylhäällä ja laitetaan vasen käsi tuohon sydämen päälle. Ja mä haluan rohkaista myöskin sinua ystävä, joka et nyt ehkä uskaltanut nostaa sitä kättäsi, mutta siellä sydämessä ajatuksen tasolla. Sä teit yksinkertaisesti päätöksen, että tämä on minulle otollinen päivä. Tämä on minun pelastukseni hetki ja päivä. Minä tahdon antaa sydämeni ja elämäni Jeesukselle. Haluan saada syntini anteeksi ja puhdistua Jeesuksen veressä kaikista synneistä. Niin sä voit nyt yhtyä meidän kaikkien kanssa tähän rukoukseen. Tämä on semmoinen ihana jumalallinen tapa saada kohdata Jeesus, koska se on niin henkilökohtainen. Siihen ei tarvita ihmistä, vaan se on sinun ja Jeesuksen välinen hetki, jolloin sinä nöyryt hänen eteen, pyydät synteesi anteeksi. Ja siinä hetkessä Jeesus antaa kaiken anteeksi. Ja nyt me yhdessä rukoillaan, voidaan kaikki yhdessä ääneen rukoilla. Ja sanotaan Jeesuksen enää. Rakas Jeesus, kiitos, että tänä iltana saan luovuttaa elämäni sinulle aivan kokonaan. Pyydän nöyrästi Jeesus, anna kaikki tekemäni synnit anteeksi, nyt uskomalla sinua.
otan vastaan täydellisen anteeksiantamuksen ja vapauden kaikista synneistä. Kiitos Jeesus. Elämäni ihmeellisimmästä lahjasta. Anteeksiantamuksesta. Jossa siirryin nyt pimeydestä valkeuteen. Sinun valtakuntaasi. Sinun seuraajaksesi. Ja saan elää uutta elämää. Sinun kanssasi. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos tämän Jumalan palvelijana. Julistan sinulle Jeesuksen Kristuksen nasarettilaisen nimessä ja mahvuotenessa veressä kaikki sinun syntisi anteeksi annetuksi ja saaduiksi. Hän upotti ne nyt meren syvyyteen. Jeesus heitti ne nyt niin kauaksi kuin niitä on lännestä. Jumala ei enää muistelekaan sinun rikkomuksesi, vaan ovat kaikki niin täydellisesti anteeksi. Niin kuin et ikinä olisikaan niitä tehnyt. Näin voimallinen on Jeesuksen rakkaus ja armo ja hänen verensä voima, joka puhdistaa meidät kaikesta. Jeesuksen nimessä ja veressä ole vapaa. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ja nyt me rukoilemme toisen rukouksen. Samalla uskolla ja luottamuksella, jossa me nyt rukoilemme lähestyimme häntä. Ja uskoimme, että saimme syntimme anteeksi, niin tapahtuikin. Ja se on ihmeestä kaikista suurin. Mutta sinä, joka tarvitset sinun fyysiseen olemukseesi, sinun ruumiiseesi tarvitset parantavaa Jumalan koskettavaa voimaa. Jeesus on täällä. Hänen parantava läsnäolonsa on täällä. Hän on täällä juuri sinua varten, sitä varten, että sinä saat nyt kohdata hänen parantavan voimaa. Kiitos, ihana Jeesus. Että siihen ei tarvita, kun sinapin siemenen verran uskoa, niin silloin vuoret siirtyy, sairaudet siirtyy, Jeesuksen nimessä vaikeudet siirtyy ja vastoinkäymiset siirtyy meidän elämässämme ja ne kääntyvät vain voitoksi, sinulle kunniaksi. Sinä olet niin suuri, että sä käännät kaikki niin sanotut tappiot ja vastoinkäymiset ja yllättävätkin tilanteet meidän elämässämme käännät ne voitoksi, koska sinä hallitset kaikkia. Pyhäkin sanoo hyvin selvästi. Tässä tilaisuudessa on joku henkilö, joka olet kokenut, että se päivä, jolloin sinä synnyit ja tulit tähän maailmaan. Sinä olet tuntenut ja kokenut, että sinä et ole ollut toivottu. Mutta Jeesus sanoo sinulle, hän sanoo nyt henkilökohtaisesti sinulle, se päivä, jolloin sinä synnyit, minä toivotin sinut tervetulleeksi. Minä tahdoin sinut. Toivotin sinut tervetulleeksi tähän maailmaan. Olit minun puoleltani täysin 100-prosenttisesti toivottu, rakastettu, odotettu. Vaikka vanhempasi olisivat kertoneet sinulle, että et ole toivottu ja odotettu, niin minä sinun Jeesuksesi. Olin sinun syntymähetkellä toivottamassa juuri sinut tervetulleeksi tähän maailmaan. Olet minun silmissäni kaunis. Minulla on sinulle suunnitelma. Et ole vahinko. Olet rakastettu. Olet minun rakkauteni kohde. Olet luomakunnan kruunu. Minä näin sinut niin kauniina. Halleluja. Hän, joka äitini kohdussa ja kohdusta saakka on minut erottanut ja kutsunut julistamaan evankeliumia. Paavali oli jo kokenut tätä. Ja sinä saat kokea saman sinun elämälläsi oli tarkoitus ennen kuin yksikään elämäsi päivä tuli. Jumala tahtoi sinut. Jumala suunnitteli sinun elämäsi. Et ole mikään sattuma, et ole mikään vahinko. Olet Jumalan suunnitelma. Jeesuksen. Herra, kiitos, että sä tahdot tällaista henkilöä oikein. Ehkä useampiakin tällaisia henkilöitä tahdot rohkaista, että Jumalan taiva
kuningas näkee ihan eri tavalla kuin ihminen ja ihmismaailma. Taivas arvostaa, taivas rakastaa, taivas kunnioittaa. Sinä olet luomakunnan kruunu, Jumalan kuvaksi luotu, hänen kaltaisekseen. Samaisuutta Jumalan kanssa sinussa on niin paljon. Ja sen tähden sä olet niin arvokas hänelle. Älä koskaan aliarvioi itseäsi ja elämäsi. Koska sä olet Jumalan puolelta niin ihanasti arvostettu ja olet niin rakas. Jeesuksen nimessä, Isä, mä pyydän, että itsetunnon alueella parantumisia tapahtuu nyt. Identiteettisi, se mitä sinä todellisuudessa olet, se on se mitä sinä olet Kristuksessa, Kristus sinussa. Kun Jeesus asuu sinussa, sä olet maailman kaikkeuden arvokkain. Koska hän on ottanut asumuksen sinun olemukseesi. Ja koko sinun persoonallisuutesi ja oman arvon tuntosi ja itse tuntosi. Kaikki tervehtyy ja paranee sillä, kun katsot Jeesuksen ja unohdat kaiken menneen. Ei tarvitse ajatella sitä, mitä sinun elämäsi oli ja on ollut. Vaan unohtaen sen, mikä on takanapäin. Ja kurottautua sitä kohden, mikä on edessäpäin. Sinä olet Jumalalle niin arvokas. Hänellä on suunnitelma. Hänen edeltä valmistetut teot alkaa toteuttamaan sinun elämäsi kautta. Joka päivä hän alkaa ohjaamaan ja johdattamaan sinua. Sinun itsetuntosi paranee nyt Jeesuksen nimessä. Ja kaikki negatiiviset, kielteiset ajatukset ja puheet ja kaikki, mitä ikinä olet uskonut saatanan valheita, niin nyt Jeesuksen Kristuksen nimessä juuri ne revitään irti sieltä sinun alitajunnasta ja ajatusmaailmastasi. Jeesuksen nimessä, ja sinä laitetaan ihan uudenlaiset ajatukset. Ne ajatukset, jotka ovat Jumalasta. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Minä olen sinun kanssasi joka päivä. Sinä olet minun silmäteräni. Ei ole ketään niin rakasta minulle kuin juuri sinä olet. Halleluja. Ja sen tähden saat kulkea voitosta voittoon ja voimasta voimaan. Ja sinun on semmoinen tappiomentaliteetti ja semmoinen potilasmentaliteetti väistyy sinun elämäsi kohdalta. Ja sinä olet Kristuksen sotilas, etkä potilas. Etkä tämän kokouksen jälkeen minä aliarvioi itseäsi, vaan olet arvokas, kuninkaallinen, kuninkaallista sukua, pyhää papistoa, Kristuksen, Jeesuksen periä, sinä perit hänen kanssaan, hänen kirkkautensa taivaan. Sä et ole miljonääri, etkä biljonääri, sä olet taivaan kansalainen ja perit käsittämättömän rikkaan perinnön taivaan, Jumalan läsnäolo, ikuisen taivaan. Jeesuksen nimessä. Kiitos siitä, että sisäisiä parantumisia, eheytymisiä. Oikein pyhäkin sanoi vielä, että sinun haavasi kasvavat nopeasti umpeen. Kaikki ne haavat, mitkä ovat sinun sisimmässäsi, ne ovat kasvaneet ja ne kasvavat nopeasti umpeen. Minä parannan, minä eheytän, minä kosketan, hoidan, lääkitsen. Kileadissa on öljyä lyötyjen haava. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Laske ihan tässä Jumalan läsnäolossa, niin ihan uskossa laske käsi sinne sairaan paikan päälle, jos vaan kykenet. Ja nosta toinen käsi parantajasi Jeesuksen puoleen. Ja nyt me kiitetään siitä. Kiitos, mitä eilen illalla teit Kokkolassa, niin monet tulivat uskoon, nuoria ihmisiä, itkiä, tyttöjä ja poikia, jotka antoivat elämänsä sinulle. Ja niin monet saivat todistaa parantumisesta, sinä kosketit ja paransit heidän. Se, mitä sä teet Kokkolan illassa eilen, sen sä teet täällä alamuudella tässä ja nyt. Liiku täällä parantajana meidän keskellämme. Ja me annamme sinulle kaiken kunnian ja ylistyksen ja kiitoksen. Ja me tiedämme, että meillä ihmisillä ei ole arpaikaa osuutta sille, kun sinä liikut parantajana meidän keskellä. Ja voimallisemmin ja väkevämmin liikut tänä päivänä kuin eilen. Kiitos Jeesus. Halleluja. Ja nyt me uskossa ojentaudumme, uskossa tartumme, uskossa otamme vastaan se, mikä meille kuuluu. Täydellinen, ruumillinen terveys. Halleluja. Sinä niin paljon rakastit ristillä meitä, että sinä huomioit kaikki meidän sairautemme.
kaikki raidaudet, kaikki sairaudet, kipujen miehenä, sairauden tuttavana, sinä Jeesus kannoit. Sä oot kokemuksellisesti käynyt läpi joka ikisen helvetillisen sairauden tuoman kivun ja tuskan. Sen tähden Raamattu sanotaan, että kipujen mies ja sairauden tuttava. Ja sen tähden sä todellakin, että mitään niin haluat kuin koskettaa ja parantaa meidän fyysisiä olemuksia. Ja me kiitetään ja ylistetään siitä, että kolkata ja haavasi julistavat meille mitä suurinta riemuvoittoa myöskin sairauksien ylitse. Jeesuksen nimessä me otamme sen arvovallan ja otamme sen ihanan perinnön lupaukset. Olet lupaususkollinen, liiton, olet liittouskollinen. Tänä iltana lunastat liittosi ja lupauksesi meidän kohdallamme ja sinun haavasi ovat meidät jo parantaneet Jeesuksen nimessä. Ja kiitetään, että tässä hetkessä parantuu Jumalan pyhän hengen kosketuksesta. Kansa kosketti Jeesusta, koska hänestä lähti pyhän hengen parantavaa voimaa. Se oli Jumalan parantavaa voimaa Jeesuksen nimessä. Ja nyt lähtee Jeesuksesta Jumalan parantavaa voimaa. Siellä penkkiriviltä penkkiriville, henkilöltä henkilölle Jumalan parantavaa voima koskettaa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja nyt sairaudet lähtee. Ja me kiitetään ja ylistetään sinua Jeesus, että sinä totisesti koskettelet sairauksia ja parantelet Herra ja otat niitä pois meidän olemuksesta. Kiitos Jeesus, että tässä hetkessä nyt ylös on semmos voima. Sama voima, joka teki Jeesuksen ruumillisesta ruumista elävän, parantain, koskettain, tekee eläväksi myöskin meidän kuolevaiset ruumiimme. Meidän ruumiimme ei ole niin ruumeltu kuin sinun oli ristillä ja haudassa. Hautaan kätkettiin niin rikki revitty ja runneltu Jeesuksen ulkoinen ruumis, että siinä ei ollut enää ihmiskaltaisuutta. Ja silloin kun ylösnousemusvoima kolmannen päivän aamuna niin varhain, taivasta laskettu Jumalan ylösnousemusvoima tuli sinne hautaan, kosketti sinun ruumistasi, rikki revittyä ja runneltua ruumista. Puutarhan haudalla tapahtui maailmankaikkeuden kaikkien väkevin parantumisihme. Pyhä henki silmänräpäyksessä paransi sinun rikkirevityn runnellun ruumiin. Halleluja. Ja sinä nousit kuoleman, sairauden, saatanan ja helvetin voimien voittajana ylös ruumiillisesti sieltä haudasta. Ja sen tähden me kiitetään ja ylistetään siitä. Jeesus, itse koit ihme parantumisen. Me myöskin saamme kokea sitä, mitä sinä koit. Ja annamme kunnian. Ja annamme kiitoksen ja annamme ylistyksen sinulle. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos, että semmoinen kroonillinen päänsärky lähtee nyt Jeesuksen nimessä. Migreeni lähtee nyt Jeesuksen Kristuksen Nasaretlaisen nimessä. Me nuhtelemme tuota tekijää, joka siellä pään alueella aiheuttaa semmoista todella järkyttävää särkyä. Kiitos, että särky lähti. Kiitos, että kosketit ja kiitos, että parasit. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Halleluja. Kiitos, ihana Jeesus. Korava santo glori. Et etsik andekit espelt erk asket on orevi spiriteetä kumais. Genaute kot espelt laatekets et eltras sot orte spelt arkos. Hamis siirä katoresi plai. Harissa kraittu koramassai. Jeesu ofri tiina katromaspäin. Halleluja. Lokkien alueella. Selkien alueella. Unettomuuden alueella. Jeesuksen nimessä. Suolistussairauksien alueella. Jeesus meidän käsissä, meidän jaloissamme. Jeesus meidän silmissä, korvissa. Koko meidän olemuksemme alueella. Liikkuu sinun ihmeellinen, parantava, koskettava voimasi. Ja me Jeesuksen nimessä julistamme koko meidän olemuksemme, jokaiselle solulle meidän ruumiissamme. Me julistamme Jeesuksessa olevaa terveyttä. Amen.
Jeesuksessa, Kristuksessa, Jumalan pojassa olevaa terveyttä. Ja nyt me olemme uskossa liikuttelemaan meidän ruumimme jäseniä. Kiitos, että selät parane, jalat parane, kädet parane. Jeesuksen nimessä pään alueella parane. Jeesuksen, Kristuksen, nasaretlaisen nimessä. Me ojentaudumme ja me tartumme Jumalan lupauksiin Jeesuksen, Kristuksen, nasaretlaisen nimessä. Halleluja. Ja julistamme sairauksille tappiota Jeesuksen, Kristuksen nimessä ja haavojen kautta. Halleluja. Kiitos, että olet ihmeellinen parantaja juuri nyt tässä meidän keskuudessa. Ihana vapahtaja Jeesus. Halleluja. Ja sinä saat kaiken kunnian, kaiken kiitoksen ja kaiken ylistyksen. Ihmeellinen Jeesus. Ihmeellinen Jeesus. Halleluja. Korempa Spiritu Santo. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Ja Herra, vielä tähän loppuun. Niin oikein pyydämme sitä, että sä kosketat meidän rakkaitamme. Täällä on niin monia ystäviä, jotka kantavat taakkana, oikein semmoisena Jumalan kuormana heidän rakkaitaan, heidän läheisiään, heidän omaisiaan, heidän aviopuolisoitaan, heidän lapsiaan, heidän lasten lapsia, isovanhempia, niitä, jotka eivät ole vielä uskossa. Herra, me kiitetään ja ylistetään siitä, että sä kuulet rukoukset erikoisesti tällä alueella. Sä pelastat meidän rakkaat, sukulaiset. Me haluamme nähdä heidät taivaassa. Me haluamme nähdä heidät samalle puolelle. Jeesuksen nimessä. Kiitos, että annat oikein semmoisen luottamuksen ja uskon siihen, että meidän rakkaat, läheiset, sukulaiset pelastuu. He vaan pelastuu. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, he pelastuu Jeesuksen nimessä. Peräksi antamattomat rukoukset saavat kokea valtavia jumalallisia rukousvastauksia. Jeesuksen esirukoiluita kutsutaan tänä päivänä aivan uudella tavalla sinne muurin aukkoihin taistelemaan meidän lastemme, meidän perheittemme, meidän kotiemme puolesta, meidän tulevan sukupolven puolesta Jeesuksen nimessä. Halleluja. Ja me saadaan nähdä suurempi, väkevämpi ja voimallisempi herätys, joka koskettaa meidän sukujamme, meidän rakkaitamme. Kiitetään ja ylistetään siitä. Kiitetään tuosta ateisten pojasta, joka äidin iloksi sai tulla uskoon ja antaa elämänsä sinne. Niin murtuneena, itkeneenä hän luovutti elämänsä sinulle. Se oli ihana hetki. Kiitos Jeesus. Halleluja. Halleluja. Kunnia Ristus ja kiitos. Halleluja. Kuinka moni teistä koitte, että Jumalan henki kosket, jotakin tapahtuu sinun kohdallasi. Heilutapa vähän kättä. Sä, joka koitat Jumalan, siellä tapahtuu.